No luonnollisestikin kaiken alkuna on se kirja. Se on ollut mulle semmoinen raamattu, että siihen mä olen palannut tässä prosessin eri vaiheissa aina uudestaan ja uudestaan. Sitten kun sain libreton, niin lähdin sen kautta hahmottamaan tätä tarinaa uudelleen. Ja sitten kun tuli se itselleni yksi ratkaisevimmista elementeistä, eli musiikki, niin sitten lähdin taas alusta. Tämä oli valtava, haastava ja samalla varmaan hienoin työ, mitä suinkin saatoin urallani odottaa. Purin tarinan osiin, katsoin mitä siinä oikeastaan tapahtuu, mikä siinä on aivan olennaista, koska romaanin tekstimäärästä librettoon mahtuu noin 5%, joten sitä ei voi ruveta tekemään romaanin alusta, vaan se piti rakentaa se tarina uudelleen. Ja ihan käytännössä aloitin kirjoittamisen Petterin hukkumiskohtauksesta ja sitten Moonan reaktiosta siihen. Tarinan loppupuolella oli Moonan aaria, joka oli niin vahva teksti, että se oli ensimmäinen, minkä mä kirjoitin. Itse asiassa kirjoitin sen ihan valmiiksi aariaksi ennen kuin koko muusta oopperasta oli yhtään mitään olemassa. Se antoi tiettyjä aiheita sitten siihen muuhunkin teokseen. Sitten hyppäsin alkuun ja aloitin ihan alkusoitosta ja ensimmäisestä kuorokohtauksesta ja sitten se työ meni ikään kuin kronologisesti läpi. Kaikessa yksinkertaisuudessahan tarina kertoo nuoresta papista, joka perheineen tulee Tjökkariin intoa täynnä. Ajatellen, että tästä tulee heille koti loppuelämäksi, mutta sitten toisin käy ja pappi tippuu jäihin ja kuolee. Näennäisesti tapahtumia on vähän, mutta jatkuvasti siellä pinnan alla väreilee ja siellä kaikki nämä saaren eri henkilöt kantavat jotain salaisuutta ja heillä on erilaisia suhtautumisia toisiinsa. Että tämähän on oikeasti hyvin värikäs ja kirjava tarina. Ulla-Leena Lundberg hyväksyi kaiken. Hän hyväksyi myöskin sellaiset tietyt muutokset, joita olin tehnyt siihen, lisäykset tarinaan ja toisaalta poistot. Mutta joitain asioita hänelle oli tärkeitä. Ennen kaikkea tämä Antonin hahmo piti olla mukana, koska hän edustaa jollain tavalla erilaista tapaa nähdä maailmaa. Ja hän oli tärkeä, ilman muuta hänet olisikin otettu mukaan. Ja sitten oli hyvin mielenkiintoisia asioita, kuten se, että olin jotenkin pehmentänyt Moonan henkilökuvaa. Hänhän on romaanissa oikeastaan käyttäytyy aika tylystikin ja olin tehnyt hänestä jotenkin perinteisemmän ja Ulla-Leena Lundberg vaati, että ehdottomasti hänen pitää olla myöskin vihainen. Hän rakastaa miestään suuresti, mutta on myöskin hyvin turhautunut. Ja nekin hetket, jolloin hänellä olisi mahdollisuus osoittaa mieleen sitä hellyyttä, jota hän varmasti sisimmässään tuntee, niin kuori, jonka hän on kehittänyt ympärilleen, estää häntä olemasta se hyväksyvä ja rakastava vaimo Petterille ja äiti pikkutytöilleen. Mä käytin aika paljon aikaa tätä säveltäessä sen miettimiseen, että mikä on sen tarinaa eteenpäin vievän ikään kuin kerronnallisen musiikin ja sitten semmoisen ehkä sen kuljetuksen kannalta niin kuin pysähtyneemmän semmoisen niin kuin maiseman luomisen välinen suhde. Mä luulen, että se on yksi semmoinen tärkeä elementti näiden kahden vuorottelu, koska molemmilla on selkeästi oma paikkansa. Aina välillä tulee eteen semmoisia tilanteita, missä ehkä teos sellaisena kuin se on, niin ei välttämättä taivu just siihen toteutukseen näyttämölle, kuin mitä on alun perin ajateltu. Voi, että joku niin kuin musiikin kesto ei täsmää näyttämön tapahtumiin. Ja just niissä tilanteissa se on tärkeää sitten pystyä ikään kuin avoimesti keskustelemaan se asia läpi. Toivomukseni on, että joka katsoo tätä oopperaa, niin hänestä tuntuu, että hän on sen romaanin maailmassa, että tuntuisi siltä, että tämähän on aivan samanlainen kuin romaani. Tässä on samanlainen tunnelma. Se, että tehdään kantaesityksiä ylipäätään kotimaisia kantaesityksiä, niin on sinänsä jo merkittävä asia aina. Se vie
meidän oopperataidetta eteenpäin. Sitten kun aiheeksi valikoituu vielä näin hieno kotimainen kirja, se on melkeinpä täydellinen yhtälö.